Morjesta taas. Tällainen pikainen tutorial tähän väliin, että miten saa ladattua fontteja. Se on vaan, että menette tähän sivustolle. Tästä näin vaan www.dafont.com. Niin menette tänne sivulle vaan ja anteeksi. Niin tää liittyy siihen mun aikaisempaan videoon, missä mä käytin 28 päivää myöhemmin. Tai sit se oli just se seuraava video. En tiedä missä järjestyksessä tulen lataamaan. Joten tänne näin vaan kirjoitatte sellaisen fontin, minkä haluaisitte. Esim. Nyt tän, mikäs nyt olisi vaikka. Kirjoitatte siihen vaikka jotain. En tiedä. Joo, ei. Mutta otetaan tosta nyt vaikka M:stä ja näistä voi katsoa näitä, että mistä tykkää ja kun löytää jonkun, no mä käyn nettiin jonkun platan kohta. Ja täällä on tällainenkin graffitti. No niin, mä löysin tällaisen mahtavan. Tuossa alla on toi, minkä mä just näytin. Jännä nimi. No, niin tosta vaan download. Tästä näin pistän vaan tallenna tiedosto ja palataan se tallentaa. Oppas, tässä on aiempi. Mutta tosiaan te voitte avata tän. Niin joo hetki. No niin, nyt tossa näin. Te vaan avaatte sen. Ja sitten tähän tulee ainakin melkein aina tällainen. Tässä niinku näytetään näitä mallitekstejä tälleen, että millainen tää sitten on. Tosta vaan asenne hetki. Näin. Niin tosta vaan toi asenna. Sitten siihen, jos se kysyy salasanaa, niin salasana. Ja sitten vaan siinä niin OK. Ja sitten siinä näkyy tollanen. Tosta ei enää voi painaa ja tästä näin vaan voi sulkea kaiken tulleen ja tälleen. Ja tässä on muuten tällainen upea taustakuva, mikä mulla on, eikö se on jännä. Mutta joo, se olisi sellainen juttu, että no, morjens.